Torstai toivoa täynnä pikainen Lidlin kauppakassi. Flora Kulinessi. Paistamisen rasvaa. Ja vähän pesuainetta. Tollasta. Aina hyviä nakkeja. Kartanon pistetään pakkaseen. Nyt on kulta Katriina kahvia. Ja kukkosoosia alkuperäistä parasta, mitä kielen päälle voi laittaa. Näin. Nyt se on lähtevä liikenteeseen. Auton hakuu. Ja Ulitsalle on niin hieno keli. Se on moro.